No niin, tervetuloa taas tänne Kishin pariin. Huomenta päivää. Nyt jatketaan tätä matkaa täällä. Päästiin tänne hiekkapaikkaan silloin joskus viimeksi aikoja sitten. Ai niin. Tännekö sitä piti lähteä? Tosuus siitä, että sun ei kysynä osuu. Au. Sitä on niin. Jos tuonne pitää mennä, niin... Sitten mehän mennään sinne. En muista yhtä, että kuinka vaikea tää on tää paikka. Ouch. Hehe. Game over. Oho, mulla ei ollut kuin vaan yksi elämä äsken. Tai nollassa sillä. Näköjään. Tuollaisia on varmasti ollut secrets, mutta... Niin. Joo. Ja matka jatkuu. No. En yhtään tiedä, kuinka pieni paremmin. Mihin sinne on mitään paremmin? Liiskaan. Tuo sinne.
Se pitää laittaa sinne. Tai saada tuon. Hyvin menee. Näin. Ei noin.
vedetään ehkä tuonkin mukaan. No. Tulee nyt. Ja sitten. Sitten täältä tuota yleen. Tämä oli se, missä saattoi jäädä jumi. Ja ensimmäinen peli kerralla jäi jumi, mutta kerran. Joo. Siitä välistä. Kiitos. Kääkö. Noi. Tää. Noin. Minä on edettävänä. Mitä jos mä menen tänne? Käy huonosti. Sinne ei pidä mennä. Täällä taitaa olla joku salaisuus. Salaisuus. Sitten. Tää oli ole. Pääsi helpommin. Täältä niin pien päästä. Ja sitten sitä. Ja tuo. Menehän nyt sillä. Tuo. Nyt kun se tästä menee. No. Kauit. Ehkä, tai no, suoraan voin sanoa, että on pelijärjestäjiä. Pelijärjestäjiä.
No. No niin. No niin, nyt syvittää taas saa tänne. Tulee. Jep, ja nyt tänne äkkiä ennen kuin se pääsee. Nyt se tulee mukaan. Vaat sitten nyt se kerkes ehkä tulee. Ehkä vähän liikaakin. Tuo pitää olla edessä. No. No. Uhu. Pääsin nyt se yllättävän nopein. Ei tarvinnut niin paljon sählytä tuon kanssa kuin normaalisti. Kios aivan liikaa ja auts. Wow. Ai niin, nyt päästään tänne. Joo. Se oli nyt sellainen video. Kiitos jo valmiiksi, jos tykkäätte ja lisätte suosikkeihin ja sitten tilatkaa kanava, niin näette näitä videoita sitten lisääkin. Moro moro!